Moikka ja tervetuloa tuulenhalkujille. Mie on Sara. Tänään lähdetään Lieksan raveihin oman hevosen kanssa. Ja jos sä oot uusi täällä, niin tervetuloa vaan mukaan. Toivottavasti viit. Kuulit sä, että Bonnie Tyler kuoli? Teki sun voittobiisi. Et sä kyllä kauheasti kuulekaan enää siellä raveissa. Moi! Ei oo nauraa siellä. Niille, jotka eivät siis tätä tarinaa tiedä, niin mehän ei ole itse asiassa itse valittu tälle hevoselle voittobiisiä, vaan sen on valinnut eräs raviselostaja, jonka nimi on Lauri Hyvönen. Me oltiin siinä vaiheessa itse mietitty tosi kauan sitä, että mikä hevosen voittobiisi voisi olla. Ja sitten eräänä kaunina päivänä, juuri kun oltiin menossa itse asiassa Lieksaan, niin hevonen sattui voittamaan siellä. No, mitä sitten Lauri soittaa, kun ei ollut kuskin kunniapäivä, vaan hevosen voittajapäivä. Mutta kun ei hevosella ollut voittobiisiä, niin se piti keksiä sitten lennosta. No, Laurihan keksi, ja se oli Bonnie Tylerin I Need a Hero! Kamaa, ei se nyt noin paha ollut. Sitten seuraavana tietysti otetaan hevonen käytävälle. Sitten tietysti ennen kuin hevonen laitetaan autoon, niin pitää harjata. Sitten pistetään korvapallot, pumpulipallot, koska tää ei osaa tulla autosta muuta kuin 1100, jos sille ei ole korvapalloja päässä. Letitetään, harjas. Ja sitten pistetään jalat pakettiin, niin sitten kun hevonen on tarpeeksi edustavan näköinen, niin sen voi viedä autoon. Sitten, että ei vaan stressaa liikaa, niin käydään tämän meidän valmentaja hakemassa täällä. Tässä nyt tämmöinen matkaleidi lähtee täältä mukaan, meidän poniruuna. Sitten kun on kaikki kimpsut ja kampsut ja hevosetkin jopa mukana, niin sitten voidaankin lähteä. Sitten kun päästiin paikan päälle, niin kengittäjä löi hevosen oikeaan etukenkään. Eli Lenillä on siis edessä alumiinikenkä, joka on pelkästään kilpailujen aikana päällä. Mikä on? Sitten kun on hevonen kengitetty, niin laittaa hevosta takaisin autoon ja siirretään auto. Ja koska meillä oli niin paljon aikaa tässä välissä, niin me mentiin katselemaan raveja ja käytiin Valjaskulmassa. Ja sitten käytiin hakemassa numerot. 2 hours later. Kuten saattaa siis huomata, niin Lenni oli viimeisen, eli 11 lähdön numero 6. Eli tässä nyt oli aika kauan aikaa odoteltavissa, koska kyseessä nyt viimeinen lähtö ja me tultiin kuitenkin toisen ponin lähdön aikaan ja siihen paikan päälle. Lämmitys siis tulisi tapahtumaan 7 lähdön jälkeen, eli tässä nyt noin ehkä 5 lähdön aikaan alettiin varustelemaan hevosta, että se on sitten valmis, kun ohjastaja sen tulee hakemaan. Sitten tietysti kun on ohjastaja kyydissä, niin voidaan lähteä tuonne radalle päin suuntaamaan. Ja meillä oli tänään kuskina Väinö Kalle Korhonen, shoutout Väinö Kalle. Meidän koko ajan sanoa Ville Kalle. Ei oo ehkä ihan JVG. Kiireessä on joko Annen Vahjo, Rapsodi tai Sipi C, joka voittaa Lieksan kaupungin Lieksa ajo 2026. Joo, eli siis 7 lähdön jälkeen mennään tässä nyt sitten lämmittelemään. Tuossahan tuo tuonne radalle käveleepi ja sieltä se tulee ihan ohi. No, ohjastaja oli tyytyväinen tuohon lämmitykseen, että siinä ei ollut mitään se ihmeellisempää. Että kuulemma oli hieman paineita pytyssä. Ja sen kyllä näki sen lämmityksen jälkeen, että oli vähän päänpyörittelyä sun muuta. Tässä täytyy päästä oikeaan diskofiilinkiin, että tämä onnistuu. Polvet siis menevät eteenpäin, lantio menee taakse. Tässä tämä esimerkki siitä, että hevonen osaa käyttää siihen asti, kunnes kamera tulee. 2
hours later. Startin välissä vähän löyhennettiin varusteita ja laitettiin tuo tökkeluimi sille niskaan, kun oli niin paljon noita erilaisia sittiäisiä ja öttiäisiä, että se ei oikein meinannut millään haluta seistä paikalla. No sitten ei ollutkaan enää kauaa starttiin aikaa, noin ehkä puoli tuntia siihen väliin. Ja sitten päästämään tämä beton irti. Joo. En siis tiedä, miksi se seisoi siinä vaan minuutin paikallaan, eikä halunnut liikkua, mutta... Sitten mentiin hienon marssimusiikin kerran tuonne volttauspaikalla ja sitten olikin jo jännittävää lähdön aikaa. 2. Aja. Teen boost ja jää viimeiseksi 4. kohti 27 The Comedian. Sitten 8 Satin Spirit ja 6 Like a Hero. Muista jääneenä laukkaa 5 Je teen boost. On nyt ravilla, mutta tosi kaukana kärjestä. Tästä näin. Ja 15.5 ensimmäinen lenkki. Colin Django menee eikä meinaa. Neva 3 Rikiel seuraavina. Sitten toiselle noustava 7 The Comedian. Lähinnä 6 Like a Hero. Ja takajoukot tavoittavat askel askeleelta, metri metriltä, sentti sentiltä, joka laukkaa johtopaikalta. Colin Django laukalla ulkokaistoille ja näin loppukurviin mentäessä onkin 3 Rikiel sitten siirtynyt kärkipaikalle. Sisäradalla 2 Phoenix Nevasen ohittaa kuitenkin 6 Like a Hero, mutta ei yllä tänään taistoon tämän lähdön voitosta. Se on 2 kauppa, mutta The Comedian halmuaa kotivoittoa. Meneekö viimeisessäkin lähdössä ykkössiä lieksaa? Kovaa The Comedian kiri ihan siihen Rikielin rinnalle. Rikiel vastaa The Comedian ja viimeisillä senttimetreillä suorittaa ohituksen ja voittaa lähdön numero 7 The Comedian. Lenni toi lopulta meille hyvin positiivisen startin ja juoksi 3. sijaan, joka on paljon parempi mitä on nyt tässä totuttu saamaan viime aikoina, kun on ollut ratasuhteet mitä on ja on ollut sellaista ihan pientä probleemaa vastaavaa. Mutta nyt sitten vihdoin tulee se onnistuminen ja totta kai se tuntuu kivalle. Kuski oli tyytyväinen, valmentaja oli tyytyväinen ja hevonen juoksi hyvän ajan tälle radalle, joten kaikki oli ihan tyytyväisiä. Sitten käytiin ottamassa äkkiä hevoselta vaan nuo varusteet pois ja normaalit kengät takas alle, että päästään kotimatkalle. Kello oli tässä vaiheessa jo 9 ja tässä oli meidän reissu. Nähdään seuraavalla kerralla.